Terve. Tulee vähän, tai no ei tää nyt ole mikään video, mutta toi. Vähän eri hommista. No en tee kyllä tästä mitään videoa, mutta toi. Tuolta on nyt tullut muutama kysymys, että mihin helvettiin YouTube-tili jo hävinnyt. Ja no se hakkeroitti jollain lailla, että se. En ollut enää tiliomistaja ja siinä sitten läheteltiin YouTube-porukan kanssa viestiä suuntaan jos toiseen. Ja. Loppupeleissä sitten poistettiin koko helvetin kanava sieltä, kertaa. En mä pystynyt kirjautumaan tai yhtään mitään enää. Se oli joku, mikäli ja kusipää sitten oli. Sen itselles haalinut ja toi. Nyt nämä kaikki videot ja kaikki nämä tarvitsisi jollain lailla löytää. Mut se on vähän helpommin sanottu kuin tehty. Et en tiedä sit, tuskin kaikki videot saa palautettua tai ainakaan samalla kuvalaadulla. Kuvalaatu ainakin huono niin helvetisti. Mut toi. Sellainen ja nyt todennäköisesti ihan hetkeen ei tule minkäännäköistä konevideoa, kun mä oon nyt raivaamassa, en tiedä montako viikkoa tai kuukautta, mutta ei ole puukauppaa nyt sen verran, tai puukauppa varmaan käy, mutta. Ei saa hakata. Et kuitu ei saa ilmeisesti tullut hevon vittuakaan. Ollaan sit raivaamassa tää tämmöstä pusikkoa tuo. Nyt vähän läpi, että nää tosta kai tän koivuharvennus tullaan tekemään. Sanotaan, että ihan kivaa hommaa tämäkin. Tämäkin vaihtelu siinä mielessä, että saa myös edes jonkinnäköistä liikuntaa. Tuo on sen verran yksitoikkoista tuo koneella ajaminen. Et, jos pysyisi kroppaakin sit edes jossain mallissa. Mut krapulapäivin ei kannat kyllä. Kyllä viime maanantai oli pakko. Piti tuli jo maanantai, mutta ei saatana pystynyt. Et semmonen. Mutta. Mut lähti nyt se 1500 tilaajaa tosta sit kiitämään, että jos haluatte jotain videoita vielä nähdä, niin laittakaa uudestaan tilaukseen. Kyllä niitä konevideoita sieltä sit jossain vaiheessa taas saa toi töitä taas, niin alkaa tulemaan. Kiitos ja anteeksi. Moro!